Ja tänäänhän on pyhäinmiesten päivä, 5. päivä marraskuuta 2023. Ja mulla on semmoinen sanoma tänään, kun tässä on tie, käykää sitä. Eikö kuulosta hyvältä? Tässä on tie, käykää sitä. Ja ihan tähän alkuun haluaisin sanoa näin, että on 2 rukousta, minkä Jumala ei koskaan tule vastaamaan. Ja tämä on hirveän tärkeää, että me uskovaiset ymmärrämme tämän, että on 2 rukousta, minkä Jumala koskaan ei tule vastaamaan. Ja se ensimmäinen on, mitä hän on tehnyt, kun Jumalahan on tehnyt tosi paljon. Ja Jumala ei koskaan tule vastaamaan semmoisiin rukouksiin, mitä hän on jo tehnyt. Ja sitten on toinen rukous, minkä Jumala ei koskaan tule vastaamaan. Ja se on semmoinen rukous, se mitä hän on pyytänyt sinua tekemään. Eli 2 rukousta, mikä Jumala ei koskaan tule vastaamaan. Se ensimmäinen on se, mitä hän on jo tehnyt, ja se toinen on se, mitä hän on pyytänyt sinua tekemään. Ja mitä me tehdään, me jotka nyt ollaan uskovaisia, me jotka nyt kuulutaan Kristukselle, me jotka nyt ollaan uusi luomus Kristuksessa, me jotka eletään Jumalan pojassa ja kesä Jumalan poika elää meissä, mitä me tehdään on, että me lähdemme siitä, mitä Kristus on tehnyt. Siitä me lähdetään liikkeelle. Me ollaan uusi luomus hänessä, hän on meissä ja me olemme hänessä ja me elämme siitä, mitä Jumala Kristuksessa, Jeesuksessa teki. Me eletään siitä, että Jeesus on noussut 3. päivänä. Ja me eletään siitä, että hän nyt istuu Isän oikealla puolella. Ja hän on meidän ylimmäispappi. Ja häneen me voidaan luottaa. Ja siellä hän istuu. Ja hän totisesti istuu siellä. Mutta joku uskovaiset aina yrittää saada Jeesusta sieltä alas. Että tuu nyt ja tee tota ja tee sitä ja tee tätä ja anna sitä, anna tätä, anna sitä, anna tätä. Niin. Kuinka me ymmärtää, mitä mä sanon. Mutta Jeesus hän istuu. Ja kun työ oli valmis, niin hän istui alas. Ja mitä me tehdään, kun me ollaan kotona siivottu ja tehty työ valmiiksi? Tai kun työpäivä on valmis, me istutaan. Ja kun Jeesus oli suorittanut tämän ihanan sovitustyön, niin hän istui. Ja siellä hän istuu. Ja nyt on niin hyvä tietää se, että me eletään tässä paremmassa liitossa. Tässä viimeisessä liitossa. Tässä liitossa, mikä Jumala teki Kristuksen kanssa. Ja se tarkoittaa sen, että sinä ja minä, me emme voi millään tavalla tätä liittoa särkeä. Vaan se on kiinni Kristuksesta ja hänen työstään ja hänen verestä, mitä hän suoritti Golgatalla, kiitos Herralle. Ja me ollaan siitä riippuvaisia. Siksi me pysytään hänessä ja siksi hän pysyy meissä. Ja nytten, kun ollaan päästy tähän uuteen ja parempaan liittoon, niin on myös avautunut uusi rukouselämä. Jeesushan sanoi, että sinä päivänä te ette pyydä minulta mitään, vaan kaikki mitä te anotte Isältä minun nimessäni te saatte. Niin mikähän tämä päivä oli? Niin kuin mä olen sen ymmärtänyt, niin se on se uuden liiton päivä. Se päivä, kun me eletään siinä uudessa liitossa. Ja totisesti tänään on se päivä, 5. päivä. Marraskuuta 2023, niin on se päivä, kun me elämme tässä uudessa liitossa. Ja silloin meillä on myös oikeus saada rukoilla Jeesuksen nimessä Isälle. Silloin Jeesus sanoi näin, että sinä päivänä, kyllähän Jeesus puhuu paljon rukouksesta, kun katsotaan Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, mutta vasta Johanneksen evankeliumissa, onko se 16, niin vasta silloin se sanoi, että nytten tulee semmoinen aika, kun te tuutte rukoilemaan Isälle Jeesuksen nimessä. Eikö ihana tietää? Ja me eletään nyt siinä ajassa. Ja Jumala on jotain tehnyt. Hän on totisesti jotain tehnyt. Halleluja. Tässä on tie, käykää sitä.
Ensimmäinen, mitä mä haluaisin oikein muistuttaa meitä, ettei ei unohdeta sitä millään tavalla. Kun monta kertaa me rukoillaan Herralle, että Herra, näytä sinun tiesi, näytä sinun tiesi. Mä oon kuullut paljon tämmöisiä rukouksia, että uskovaiset rukoilevat, että Herra, näytä sinun tiesi. Varmaan säkin oot kuullut semmoisia rukouksia, että Herra, näytä sinun tiesi. Mutta Jumalan sana tänään vapauttaa sinut ja minut ja näyttää meille oman tiensä. Johanneksen evankeliumi 14:6, niin Jeesus omilla henkilökohtaisilla sanoilla sanoo tämän. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, minä olen tie. Kuuleeko sä tämän? Kuinka Jeesus Kristus, kuningaisten kuningas ja herrojen herra, ja hän joka nousi 3. päivänä haudasta, hän itse sanoi, että minä olen tie. Miksi sinä rukoilet ja pyydät, Herra, näytä sinun tiesi, kun Jeesus itse sanoo, että minä olen tie. Minä olen tie. Monta kertaa me tehdään nämä uskovaiset asiat niin kauhean vaikeaksi, että ei itsekään ymmärretä, että mitä me tehdään, kun tämä menee niin monimutkaiseksi. Mutta tämä ei ole monimutkaista, vaan kun Jeesus meni Golgatalle, niin hän aukasi uuden ja elävän tien. Se tarkoittaa, että me eletään ihan eri tavalla kuin mitä opetuslapset silloin eli, kun Jeesus vaelsi tämän maan päällä lihansa päivinä. Me eletään ihan eri tavalla nyt. Nyt tämä tie, totuus ja elämä on tullut meihin asumaan. Ja se tarkoittaa, että tämä suloinen tie, se on sinussa ja se on minussa ja se on meissä. Ja vielä tämä, että Jumala aukas Kristuksen kautta uuden ja elävän tien. Mitä me siihen sanotaan? Että löytyy uusi ja elävä tie. No se tarkoittaa myös, että silloin on myös olemassa vanha tie. Mutta me ei vaelleta mitään vanhaa tietä, vaan me vaelletaan tässä Kristuksen tällä Kristustiellä. Hän on ilmestynyt. Meidän enempää ei tarvitse rukoilla, että Herra, näytä tiesi. Oltaisiin näin voitu rukoilla, jos oltaisiin eletty siellä vanhassa liitossa. Eikä oltaisi niin kuin mitään nähty vielä tästä kirkkauden evankeliumista. Mutta nyt tämä kirkkauden evankeliumi on tullut. Nyt on Kristus Jeesus tullut. Ja hän itse sanoo, että Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elävä. Ei kukaan tule Isän tykö muutein kuin minun kauttani. Tässä on tie. Tässä on tie. Se ei ole missään kaukana. Se on lähellä. Se on meidän sisäpuolella. Siellä Jeesus on. Ja meidän tulisi oppia tuntemaan enemmän ja enemmän tätä tietä, mikä on jo meille Jumalan armon kautta lahjoitettu. Tie on valmis ja tie on suora. Ei se mene mitään mutkikasta tietä, vaan se on suora tie. Halleluja. Se on suora tie ja se on raivattu Golgatan keskemmäisellä ristillä. Ja se on niin suora tie, ettei sen suorempaa tietä löydetä missään kuin tämä Kristustie. Se ei ole mikään vanha hiekkatie, vaan se on sileä, hieno tie, se paras asfaltti. Eikä autokaan tärise, kun sillä tiellä mennään. Mutta kun vanhalla hiekkatiellä ajetaan, niin koko auto tärisee ja korvia särkee, kun se niin tärisee se auto. Mutta tämä on suloinen tie. Hän on tullut. Jeesus itse on sanonut, että minä olen tie. Ei enempää tarvitse rukoilla, Herra, näytä tiesi, vaan tässä on tie. Ja me pysytään tällä tiellä. Ja kun me pysytään tällä tiellä, niin Herra ei varmasti johdata meitä harhaan. Vaan kun me pysytään tällä tiellä, vahvasti, molemmat jalat tällä tiellä, niin ei me mennä vasemmalle, eikä me mennä oikealle. Ei tule mitään vaarallisia oikupolkuja, eikä tule mitään hiekkateitä, vaan se on suora tie, joka vie ihan perille saakka. Ja se vie taivaaseen. Ja se on tämä armon tie. Ja se on tämä rakkauden tie. Ja se on tämä uuden liiton tie. Ja se on tämä uusi ja parempi tie. Tämä tie itse on Jeesus. Tie on aukaistu. Tie on raivattu. Tie on auki. Herra on näyttänyt, tässä
on tie. Riittääkö meille Jumalan sana tänään? Vai pitääkö olla, että tulee joku ääni taivaassa, joka sanoo, että tässä on tie? Silloin me uskottaisiin enemmän siihen, jos tulisi ääni taivaassa, joka sanoo, tässä on tie, käykää sitä. Mulle riittää, että Jeesus sanoo näin, että minä olen tie, totuus ja elämä. Mulle riittää se. Ei mun tarvitse sitä kuulla täällä näin. Se riittää, että mä näen sen tästä näin. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tyköön muutoin kuin minun kauttani. No tämähän on liian helppoa. Siinä pitää olla vähän tärinää ja värinää. Ei me tarvita mitään tärinää eikä mitään värinää. Jumalan sana riittää. Tässä on tie. Joo, mutta se pitää kuulua, että oikein tulee sellainen humina taivaasta. Humina tuli taivaasta, kun Pyhä Henki tuli. Ja me eletään siinä huminassa tänään. Tässä on tie. Tässä on Göteborgin suomalaisen helluntaseurakunnankin tie tänään. Ei Jumalalla mitään muuta tietä meillä antaa. Ei varmasti ole mitään muuta tietä. Yksi tie löytyy ja yksi visio löytyy ja yksi avain löytyy ja se on Jeesus ja hänen ihana ristintyö. Välillä se on hyvä muistutella meitä. Tässä on tie. Johannes 14 ja 6. No toinen sitten. Herra on ilmestynyt. Mitäs me siihen sanotaan? Paljon tänään rukoillaan, Herra ilmesty. Ilmesty niin kuin ei koskaan ennen. Herra ilmesty. Mä en enempää rukoile semmoisia rukouksia. Sitä varten, kun Herra on ilmestynyt. Mähän on saanut syntyä uudesti Jumalan armon kautta. Jumala löysi minut ja minä sain sanoa kiitos Jeesus. Ja sain ottaa vastaan pelastuksen. Herra on ilmestynyt. Minkälaista ilmestystä me tarvitaan? Eikö se riitä se ilmestys, että Kristus Jeesus ilmestyi ja tuli meihin asumaan? Ja tämä ilmestetty Jeesus Kristus on tullut meihin asumaan. Ja hän asuu meissä. Ja hän asuu seurakunnan keskellä. Hän on täällä. Hän on täällä. Ja hän on meitä kohdannut. Herra on ilmestynyt. Kolossalaiskirje 1 ja 27. Paavalin kirje kolossalaisille 1 ja 27. Joille Jumala tahtoi tehdä tietäväksi, kuinka suuri pakanain keskuudessa on tämän salaisuuden kirkkaus. Kristus teissä, kirkkauden toivo. Kristus teissä, kirkkauden toivo. Kristus tässä seurakunnassa, kirkkauden toivo. Hän on ilmestynyt. Mitä sä odotat? Mitä me odotamme? Hän on ilmestynyt. Hän on tullut meihin asumaan. Olet Jumalan pyhä temppeli. Kiitos Herralle, että Jumala ei asu tässä rakennuksessa, vaan kiitos Herralle siitä, että hän asuu sinussa ja minussa. Me, jotka olemme Jumalan henkilökohtainen rakennus. Se tarkoittaa, että kun sä meet sinne järven äärelle istumaan, niin siellä on Herra. Ja kun sä istut auton ratin takana, niin siellä on Herra. Kun sä istut färdtjänstissä, niin siellä on Herra. Kun sä oot pyörän päällä, niin siellä on Herra. Kun sä menet ruokakauppaan, niin siellä on Herra. Hän ei ole kaukana. Hän on lähellä. Hän on tullut meihin asumaan. Ja hän asuu meissä. Eikä hän jätä meitä, eikä hän hylkää meitä, vaan hän on meissä. Kuitenkin joku haluaa rukoilla, Herra, tuo läsnäolosi. Oletko sinä uskossa, sisar ja veli, kun sä tämmöistä rukoilet? Tuo läsnäolosi. Ei Herra tuo mitään läsnäoloa. Kun hän tuli sinuun, niin hän toi läsnäolonsa. Ja läsnäolo asuu sinussa. Se on siellä. Ja välillä se tuntuu ja välillä se ei tunnu. Mutta Herra on siellä kuitenkin koko ajan. Siellä ahdistuksen keskellä, siellä sairauksien keskellä,
siellä vaikeuksien keskellä, siellä köyhyyden keskellä ja vaikka mitä kaikkea ihminen menee läpi, niin Herra on siellä. Hän on siellä. Ei hän ole jättänyt sua, ei hän ole hyljännyt sua, vaan siellä myrskyn keskellä hän on. Ja kun opetuslapset oli Jeesuksen kanssa siellä laivassa ja aallot oli suuret, niin Jeesus oli opetuslapsien ulkopuolella. Mutta tämä Jeesus on tänään meidän sisäpuolella. Halleluja. Siellä hän on. Tuo läsnäolosi, se on tullut. Jeesus Kristus itse on tuonut läsnäolonsa meihin. No minä janoan niin ja minä janoan niin. Jeesus on elämän vesi. Juo ja syö. Niin se ei koskaan tarvitse enempää janota eikä olla nälkäinen, kun Jeesus elämän leipä on sinussa ja minussa. Jeesus elämän vesi, hän on sinussa ja minussa. Ei enempää tarvitse janota eikä olla nälkäisiä, vaan hän on tullut meihin asumaan. Ja sieltä saadaan syödä ja sieltä saadaan juoda, kun Jeesus Kristus elämän leipä ja elämän vesi. Kuuntelepa tämä, että Jeesus Kristus elämän leipä ja elämän vesi on tullut meihin asumaan. Eikä ole vapauttava evankeliumia tänään. Että koko ajan pitää etsiä Herraa, nyt etsitään Herraa, nyt etsitään Herraa. Ei me etsitä mitään Herraa. Se aika on ohi. Me eletään tässä uudessa ja paremmassa liitossa. Hän on löytänyt meidät. Etsikkoaika on ohi. Me olemme Jumalan armon kautta saatu kääntyä hänen puoleen. Ja nyt me ollaan niin lähellä häntä. Ja hän on niin lähellä meitä, että me ollaan näin yhtä Kristuksen kanssa. Mitä me etsitään? Tähän ollaan saatu Jeesus. Ja siellä on meidän elämämme. Meidän synnit on siellä anteeksi annetut ja me eletään hänessä ja hän elää meissä ja eikä enempää tarvitse etsiä Jumalaa. Tähän ollaan saatu löytää hänet. Ja vielä enemmän, niin hän löysi sinut. Luukas evankeliumi 15. Jeesus jätti ne lampaat ja lähti etsimään. Ja tämä nainen, joka tämän rahan sinne hukkasi, hän siivosi koko talon. Ja tämä mieskin oli 2 poikaa. Ja se poika halusi koko perinnön ja lähti eli semmoista maallista elämää. Mutta hänkin tuli takaisin. Eikö ihana Jumala? Hän etsii. Ja hän etsii tänään. Hän etsii tänäänkin. Ja me ollaan saatu Jumalan armon kautta saatu löytää hänet, joka meitä on etsinyt. Ja nytten, niin Herra on ilmestynyt. Eikö ihana tietää, että enempää tarvitse rukoilla semmoisen, Herra ilmesty. No me oltaisiin voitu rukoilla näin, jos me oltaisiin eletty siellä vanhan liiton puolella, ennen kuin Jeesuksen veri oli vuodatettu. Silloin me oltaisiin voitu rukoilla tämmöisiä rukouksia. Mutta nytten, kuinka hän ilmestyisi, kun hän on jo sinussa? Amen. Hän tuli asumaan meihin. Ja kun hän tuli meihin asumaan, niin hän otti koko kuormansa mukaan. Kaikki huonekalut tuli mukaan. Ei jäänyt mitään sohvaa sinne hissiin, eikä jäänyt mitään penkkiä sinne rappuun, eikä jäänyt mitään muuta sinne pihalle, vaan kaikki hän toi mukanansa ja hän tuli meihin asumaan. Eikö ihana tietää, että hän tuli meihin asumaan. Ja tänään hän asuu meissä. Hän on sinussa. Miltäs tuntuu siitä, että Jeesus Kristus, joka on Jumalan poika, joka on kuningaisten kuningas ja herrojen Herra. Miltäs tuntuu se, että hän asuu meissä tänään? Miltä tämä tuntuu? Uskallatko sä uskoa siihen, että Jeesus asuu semmosissa kuin me? Uskallatko sä uskoa siihen, että hän tuli näin? Tai onko se näin, että Herra on niin jossain niin kauhean kaukana, että pitää oikein tämmöinen rukousmylly panna kuntoon ja pystyyn, että me löydämme hänet? Ei. Vaan hän on löytänyt meidät. Hän on lähellä. Tie on auki. Tie on avoin. Armon istuimen edessä me kaikki seistään tänään Jumalan armon kautta. Tie on auki.
Ja me olemme kaikki tänään Jumalan armon edessä. Taivaallisen Isän edessä. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, se suuri ero on vaan se, että me seistään tänään Kristuksessa. Siksi me voidaan olla Jumalan edessä tänään, kun me olemme hänessä. Kristuksessa, joka on ilman syntiä, ilman tahraa. Hänessä me seistään ja olemme ja elämme. Ja siksi me voidaan olla Jumalan edessä tänään, vanhurskautettuja, suurella rohkeudella. Ja hän kuulee ja hän näkee ja hän vastaa meille, kun me rukoillaan Jeesuksen nimessä ja hänen poikansa työn kautta. Halleluja. Herra on ilmestynyt. Hän on sinussa. Me elämme ja liikumme ja olemme hänessä. Ja kolmas ja viimeinen. Herätys on tässä. Välillä voi kuulla semmoisiakin rukouksia, että Herra, jos vielä antaisit herätyksen ajat. Herra, jos vielä antaisit herätyksen ajat. Luuletko sä, että me voidaan manipuloida Jumalaa antamaan jotain herätystä? Jumala rakastaa enemmän syntisiä kuin mitä sinä ja mä teemme. Jumala on rakkaus. Ja hän rakastaa ja hän totisesti haluaa, että kaikki ihmiset pelastuu. Se on Jumalan tahto. Hän haluaa sen. Ei tarvitse enempää rukoilla, että Herra, anna herätys. Jos vielä antaisit herätyksen. Jos vielä antaisit herätyksen. Kuuleeko sä, mitä tämä kuulostaa? Jos vielä antaisit herätyksen. Me olemme hänen kanssa tekemisessä, joka on kaiken herätyksen juuri ja alku ja loppu. Tietenkin hän tahtoo ja haluaa antaa herätyksen. Ja hän on sen antanut jo. Vai riittääkö Kristus? Kristushan meni ristille koko maailman puolesta. Sinne kannettiin kaikki synnit. Jopa helluntailaistenkin synnit sinne kannettiin. Jopa sinunkin henkilökohtaiset synnit sinne kannettiin. Jopa munkin synnit sinne kannettiin. Ei vaan koko maailman, vaan kans kaikkien helluntalaisten synnit kannettiin sinne kanssa. Eikö ole ihanaa tietää, että meidän synnit on kannettu? Jos vielä antaisit herätyksen. Jos vielä antaisit herätyksen. Jos näin rukoillaan, niin uskotko sä, että Jumala sitten istuu siellä taivaassa ja miettii ja katsoo? No saa nähdä, jos mä nyt haluan antaa herätyksen. Katsotaan nyt. Voi olla, että annan vielä herätyksen, jos te käyttäydytte kunnolla. Jos te rukoilette tässä oikein kunnolla ja etsitte minun kasvoja ja paastootte, niin silloin minä varmasti annan herätyksen. Ei varmaan. Herätys tulee armon kautta. Se tulee sen kautta, että Kristus meni ristille. Ja me täytytään sillä armon hengellä, millä nämä ensimmäiset apostolit täyttyivät ja ne lähtivät ulos. Ja ne kertoi tästä ihanasta evankeliumista. Ja siellä, missä ne meni ja toi tätä suloista evankeliumia, siellä ihmiset kääntyi Jumalan puoleen ja otti vastaan Kristuksen Jeesuksen, joka on Jumalan lahja. Hän on Jumalan lahja. Jeesus Kristus on Jumalan lahja. Halleluja. Jos vielä antaisit herätyksen. Roomalaiskirje 10 ja 14 ja 15 opettaa meille näin. Mutta kuinka he huutavat avuksensa sitä, johon eivät usko? Ja kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet? Ja kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa? Julistajaa, julistajaa. Kaikukoon tämä sinun hengessä tänään. Ja kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä, niin kuin kirjoitettu on, kuinka suloiset ovat niiden jalat, jotka hyvää sanomaa julistavat. Tässä se herätys on. Ne on meidän jaloissa. Ja se on meidän sydämessä Kristus. Ja se tulee meidän suusta ulos pyhän hengen voitelulla. Siellä herätys syntyy.
Ei tarvitse rukoilla sitä, kun me tiedetään, että Jumalan tahto on, että kaikki kääntyy Jumalan puoleen ja ottaa vastaan evankeliumiin. Ei tarvitse enempää rukoilla, että Herra, jos vielä annat herätyksen. Hän on sen antanut. Ei tarvitse rukoilla sitä, minkä Jumala on jo vastannut. Siksi kun on 2 rukousta, minkä Jumala ei tule vastaamaan. Ensimmäinen on se, mitä hän on jo tehnyt. Ja se toinen on se, mitä hän on pyytänyt sinua tekemään. Kuinka suloiset ei ole niiden askeleet, jotka tuo tätä hyvää sanomaa. Ei pahaa sanomaa, ei tuomion sanomaa, ei tämmöistä tulista sanomaa, vaan hyvää sanomaa. Jumalan hyvyys. Kuuleeko sä, kuinka hyvältä tämä kuulostaa? Jumalan hyvyys vetää sinut parannukseen. Jumalan hyvyys vetää, halleluja. Se vetää tänään Göteborgia ja Suomen maata ja Ruotsin maata ja koko maailma ja Eurooppa. Se on Jumalan hyvyys. Ja siellä, missä tätä hyvyyttä tuodaan esiin, siellä on myös herätys. Kun se istuu näissä jaloissa ja se istuu täällä sydämessä, Kristus Jeesus. Ja se on meidän suussa, kun me tätä julistamme. No enhän minä ole mikään evankelista. Anteeksi, kuulinko oikein? Olet todistaja, piste. Jos olet uskovainen. Se ei tarvitse olla mikään Bonke tai mikään Graham tähän asiaan. Riittää vaan, että olemme olleet Jeesuksen kanssa. Ja kun me Jeesuksen kanssa ollaan oltu, aina jotain hyvää sieltä löytyy, mitä halutaan kertoa eteenpäin. Me eletään hänen kanssa. Me eletään hänen kanssa. Aamulla kun heräämme, ei tarvitse rukoilla, että Herra tuo läsnäolonsa, vaan siinä Jeesus on. Hyvää huomenta, hyvää huomenta. Kun me nukkumaan mennään, hyvää yötä, hyvää yötä. Ja siellä unissakin se vaikuttaa. Olemme hänen kanssa koko ajan. Aamulla, iltapäivällä, jopa sunnuntaina, kun tullaan kokoukseen. Illalla, yöllä ja siellä, jos univaikeuksiakin löytyy, niin sielläkin hän on mukanansa. Ei hän jätä, jos meillä vähän univaikeuksia on. Eikö ihana Jeesus, joka ei jätä? Ja siellä, jos jollain on ahdistusta tai kuoleman pelkoa, niin ei hän sielläkään jätä. Vaan hän on sielläkin mukana. Auttaa ja pitää meistä kiinni. Hän tietää, ketä me ollaan. Tiedetäänkö me, kuka hän on? Jumala tuntee meidät. Tunnetaanko me Jumalaa tänään? Herra, näytä tahtosi. Jeesus on Jumalan tahto. Amen. Kuinka Jeesus eli? Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. Kuinka hän eli siellä? Hän eli niin kuin Jumala tahtoi ja halusi. Siellä nähdään, mikä on Jumalan tahto. Ja tämä Raamattuhan on ennen kaikkea Kristus, Jeesus, joka on tämä, kestä koko Raamattu kertoo. Siitähän se on kiinni. Niin herätys on tässä. Ei tarvitse rukoilla sitä. Ei tarvitse näin ajatella, että jos mä nyt teen näin, että jos mä nyt oikein rukoilen, niin Jumala tulee aukaisevan taivaan ja sieltä tulee satamaan. Oi, en uskaltaisi koskaan rukoilla noin. Sehän olisi melkein pilkkaa Herraa vastaan, että minun rukoukset sais taivaan auki. Ei minun rukoukset aukaise mitään taivaan portteja, mutta Jeesuksen veri, se on aukaissut taivaan portit. Ja sieltä on siitä saakka vuotanut pyhä henkeä ja tulta. Halleluja. Mutta tänään monet onkin tämmöisissä eri tämmöisissä ajatusmaailmoissa. Ja monta kertaa se istuu täällä. Täällä nämä ajatukset istuu. Ja silloin meidän tulisi ottaa tämä sana ja antaa mielenmuutoksen tapahtua. Kun se on ainoastaan Jumalan sana, joka antaa meille mielenmuutoksen. Niin, että oikeasti ruvetaan elämään niin kuin Jumalan sana oikeasti tahtoo ja haluaa. Tässä on tie. Jeesus on tullut. Herra on ilmestynyt. Hän on sinussa. Herätys on tässä. Joo, se on siellä, kun me avaamme suun ja kerromme siitä,
mitä Jeesus on tehnyt. Ja kun me se avataan tämä suu, siellä voi jotain hyvää tapahtua. Ja niin me tiedetään apostolien teosta, että joku usko ja joku ei uskonut. Ja kun mekin avataan meidän tavallinen suu, niin joku uskoo ja joku ei tule uskomaan. Mutta me tiedetään se, että aina joku uskoo ja ottaa vastaan evankeliumin. Ja sitten otetaan vielä viimeinen raamattupaikka tästä. Ensimmäinen korintolaiskirje 1. Ja sieltä luemme 31. 30 mä meinaan. Mutta hänessä, eli Kristuksessa, on teidän olemisenne Kristuksessa, Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalalta ja vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi. Tähän sopii hirveän hyvin tänään pyhäinmiesten päivänä, 5. päivä marraskuuta 2023. Pyhitykseksi ja lunastukseksi. Hän täällä meissä on tämän saanut aikaan sinun ja minun kanssa. Ja ettei kävisi niin kuin että kävisi niin kuin kirjoitettu on, joka kerskaa, sen kerskauksena olkoon Herra. Ja kun me vaan kerskataan hänestä, niin tässä tulee hyvä. Ei tarvitse pinnistellä, ei tarvitse ponnistella, se on mun rukouksista kiinni, se ei ole siitä kiinni, mitä mä teen tai mitä sä teet tai sun rukouksista, vaan se on siitä kiinni, että meillä on Jeesus, joka on sanonut tetelestai. Tiedetäänkö, mitä se tarkoittaa, tämä tetelestai? Se on täytetty. Tämä riittää ainakin mulle, toivottavasti sulle. Aamen.